Yeah.
Ei tiedä. Mikä oli poikien sekunnit äsken? Mikähän poikien sekunnit oli äsken? En mä tiedä. 10 nopeampi oli. 50 oli sekunnit. Selvä. Ah, se oli nopeampi vai? Vai me? 158. Oltiinko? Ei se 1.8 kulje sen kovempaa kuin 1.4. Ei. Se oli 20 sekuntia kakkosen jälkeen perään. No joo, me vai? Poli. Niin, mutta se oli kato ruuhkassa siellä kolmosella. Se oli selällään yksi Civicki ihan keskellä tietä. Me saatiin 3 kissiä, kun ne selvitti sitä ruuhkaa. Me päästiin ajaa läpi suoraan, mutta ruohonrynnät jäi meidän eteen siinä. Se 3 kissaa, niin maali semmoinen oikee vasen, niin se oli myös sitten oikeasti leveäksi puihin sinne oikeaan puolelle. Ja sieltä katolleen tielle, mutta punainen Civicki. Joku 100. Olisi 50. No, olisin vielä pitkä pätkä ees. Niin. Onko ne kasvut ilmaa molemmissa katoissa? Varmasti. Meni toinen puoli. Turvallista vaikka. Yläpallo vähän eri. Tuppe pitää tehdä takas eteenpäin. Onks tää niin, että kun tää on kaikille näin tuppe? Joo, sekin voi tehdä. Kato, kun Sinisalo tietää tän jo Mutka ja Jussakin niin omat taskuun, se on sama. Niin.